Jaakko Fennia riskienhallintapalveluista, moi. Mä sain ihan vasta jutella teollisuuden kunnossapitotiimin kanssa työturvallisuudesta, kaverista välittämisestä ja puuttumisen kulttuurista. Nämä kokeneet kunnossapidon ammattilaiset kuvasivat mulle tosi hyvin sitä, että kun siihen tiimiin tulee uusi kollega tai esimerkiksi se oman pojan ikäinen kesätyöntekijä, niin se puuttuminen tuntuu ihan itsestään selvältä ja henkilökohtaiselta velvollisuudelta, kun näkee sen toisen tekevän jotain turvatonta tai olla havaitsematta jotain riskiä. Mutta homma mutkistuu tosi paljon, kun sitä samaa toimintaa tekeekin joku kokeneempi kollega. Silloin se puuttuminen on niin paljon vaikeampaa ja se saatetaan jopa kokea toisen asioihin sekaantumisena tai jopa ammattitaidon kyseenalaistamisena. Vaikka se on aivan yhtä tärkeää silloinkin. Ja se, minkä takia toinen saattaa tehdä jotain turvatonta, vaikka sä itse havaitset jonkun aivan itsestään selvän vaaran, niin johtuu siitä, että meidän ihmisten välillä on ihan valtavasti eroja siitä, että miten me pystytään havaitsemaan erilaisia vaaroja ja tunnistamaan esimerkiksi erilaisia syy-seuraussuhteita. Myöskin samalla ihmisellä, ihan eri tilanteissa ja eri ajan hetkinä, ne vaarojen tunnistamiskyvyt vaihtelee. Jos sun huomio on esimerkiksi jossain kotiasiassa tai joku työasia painaa mieltä, niin sä et välttämättä huomaa sitä ilmeistäkään vaaraa ja oot tosi kiitollinen, jos toinen siinä sun turvallisuudesta huolehtii. Ja tätä puuttumista te pystytte siellä tiimissä yhdessä myöskin helpottamaan. Kun te mietitte sitä porukalla, nyt esimerkiksi tässä turvatuokiossa, että miten se puuttuminen kollegan tai esimerkiksi alaisen toimintaan kannattaisi tehdä, että se oikeasti viesti siitä välittämisestä, eikä koettaisi valittamisena. Ja miten ehkä se puuttuminen kannattaisi myös vastaanottaa, jotta sen toisen on helppo puuttua myös seuraavankin kerran. Eli siitä ennemmin kiitettäisiin, kun murjotettaisiin tai puhuttaisiin selän takana. Välittäminen ei ole valittamista.